Sunnuntai tulilla. Harjulan Hallom lihapyörykke. Paistos on nyt paistettu 150 astetta ja 15 minuuttia. Niin päältäpäin näyttää ainakin erittäin hyvältä. Ja airfryerissä paistettu. Paistettu. Kohta maistellaan. Erittäin semmonen sopivan kokoinen ainakin tuli heti. Tästä nyt sitten syödään. Lihapullathan oli aivan niinku raakaa lihaa. Niin näyttää kypsyneen ihan mukavasti. Jep, hyvä on. Sekä halloon pastaan tämmönen. Tää on tämmönen rehunmakunen. Mut onnistu. Jep, ja hyvin maittaa.